Jaahas, tervetuloa Sipa Jätkäpaille. Nyt tänne pikainen video, eli sen verran paljon tullut kyselyitä tästä meikä E30 moottorista, että miten sen kanssa tehdään, niin pikainen kännykkävideo tästä, että miten siinä nyt kävi sen kanssa ja mikä on tilalle tällä hetkellä, että kun tässä mä oon tätä nyt värkkäillyt taas tätä vehettä, mutta tässä on kaikki melkeinpä vanhan toistua, niin mä en niitä näytä ollenkaan, mä en edes jaksanut nauhoittaa. Jos te haluatte nähdä M52 moottorin purkamista ja väsäämistä sun muuta, niin mä pistän tonne ylös linkin vaikka edellisen version purkamisesta, niin voitte mennä sieltä katsomaan, jos se kiinnostaa, mutta tähän mä laitan, kun se alkaa olla niin jo vanhan toistamista, niin näitä purkuhommia, niin tehdään tänne pikavideo nyt, että mikä tässä oli kiinnostavaa tässä vehkeessä. Ehkä kuvittelen, mikä oli kiinnostavaa. Mutta kumminkin, mä kerkesin tällä vehkeellä ajaa, mä katson tuon matkamittarin, se oli nyt yli 20 000, eli mä oon reilu 4000 kilometriä ajoin viime kesänä tällä vehkeellä. Pääasiassa katuajoa. Varmaan arvattekin, miksi se ei nyt ollut hirveästi muuta kuin katuajo, kun viime kesä nyt oli mitä oli. Toivottavasti ensi kesä on parempi sen puolesta on tapahtumikin, mihin mennä, mutta kumminkin se uusi tuo korkeapuristeinen turbomoottori, siinä oli se pikkusen vajaa 12 puristukset ja muuta, niin se on ihan unelma oli ajaa se vehe, että siinä on vääntöä niin pienessä kylässä ja sitten se kisko kuin elukka, kunhan se pääsee ahoille ja se on tosi semmoinen, siinä tuli niin kierrosherkkyyttäkin aivan älyttömästi tuohon vehkeeseen, vähän niin kuin vähän niin kuin kevyemmän vauhtipyörä olisi pistänyt siihen, mutta ilman niitä kevyen vauhtipyörän huonouksia, eli hankalia liikennelähtöjä ja muuta, eli tosi semmoinen herkkä vastaamaan kaasuun. Oli aivan ajatus vastaa kaasu tuo moottori, että siinä tuli sekä alavääntöä ja kaasuvastaajan tuli ihan yö ja päivä ero siitä pari pykälää, kun nosti puristukset, että ehdottomasti jos vaan on viinaa saatavilla, niin suosittelen tekemään tuosen korkeapuristeisen, että aivan mahtava moottori sen puolesta tuli ja tuo uusi turbokin, niin en mä oikein päässyt sitä kunnolla ottamaan irti kaikkia, mutta sitä tuntuu paljon paremmalta mitä tuo vanha HX35, eli tuo Lensun pilletti-imusiipi nyt ei ihan turhaan siinä ole, että se on oikeasti hyvä. Mutta kumminkin, kaikkihan mennyt elokuvissa tämän vehkeen kanssa tässä kesän aikana. Se suurin ehkä kaikista vaivaavin ongelmia tässä oli se, että se vuoti öljyä, vähän niin kuin joka saatana raavoista vuoti sitä öljyä. Se sen takia ajot jäikin kans suurimmaksi osaksi vähän niin kuin katuajo ei voinut edes niihin harvoille kihityspäiville mennä mitään, kun se vuoti niin paljon öljyä, että se syyti pakosarjaa ja muuta, että se aina muuttui savukonneeksi tämä vehe, kun sitä poloki enemmän. Ja mä niitä tilkittiin ja oli niitä vuotoja, mutta se jäi nyt siksi, minkä takia se yksi vuoto, mitä se on korjattua, niin jäi syyksi, miksi mä nyt vähän ennen aikoja otin jo tänne talliinkin tämän auton. Ja toisekseen siinä, jos muistatte se aluksi tämä moottori, se kolisi, kun se lyötiin käyntiin ja se kolina, se suurin piirtein lähti pois, kun tämä vehkä ajoi lämpimäksi, mutta se ei ikinä häipynyt siitä, ja se vaan paheni loppukesää kohden, ja lopulta sitten, jos muistatte sen ratavideon, kun mulla kävi ne öljyt vähän vähissä sinne, niin mä vähän jo pelkäsin, että onko se joku kiertokangelaakeri tai joku muu siellä koliseen, niin vaikka mä olin varattuna jo, että vien penkkiin tämä auto, niin mä sitten vienyt penkkiin, mä toin tänne, että turhaan minä sitä hajotan, että penkitetään ensi kesänä sitten oikeasti tämä vehe, ja sen öljyvuon ja kolinan takia mä rupesin tätä moottoria nyt sen purkamaan. Ja mennäänpä nyt sitten katsomaan. Eli tämä moottori on purettuna täällä. Se on johtosarjat ja vaihdelaatikot jäi paikalleen. Mä tästä, kun tuo alulohko M52 on kevyt, niin mä kakkosnousen avulla tempasin sen ylös ja purin sen tuohon noin. Niin tähän me ensimmäiseksi. Niin, se öljyvuoto. Eli öljyvuotohommat. Tässähän tässähän nyt kun tehtiin tämä uusi pakopuolihomma tässä, mikä sinänsä toimi aivan helvetin hyvin tässä, niin kuin ahot seiraussa targettia kuin unelma tässä vehkeessä, eli tämä hukkaportti täällä pakopesässä ja tämä koko systeemi, tämä pelasi tosi hyvin tässä vehkeessä, siinä niin kuin moittimista, mutta se, että tähän kun tehtiin se isompi downpipe, se, että sitä saa semmoisen nätin näköisen, niin se pakotti menemään tosi läheltä tätä nurkkaa, se downpipe, ja sitten tahto aiheuttaa sen, että se aina kun ajoi lämpimäksi sen vehkeen, se pehmitti sen tiivisteen niin pehmeäksi, että se alkoi vuotamaan tästä nurkasta, niin mä tein sitten pari tämmöistä, tää on ehkä vähän enemmän niinku johtosarjaa suoraan, tämmönen peltilämpösuoja on tuossa, ja sitten mulla on toinen peltilämpösuoja tässä, mikä varsinaisesti esti tuon tiivisteen sulamisen tuossa aika tarkkaan noin. Tätä ei nähnyt näitä kumpaakaan peltisoijaa, mutta nämä niin käytännössä esti sen, että
tämä ei vuotanut tämä tiiviste täältä, ja sen lisäksi ne perusventtiilikopan kumit oli entiset niidenkin takia, että tämä vuoti ja kaikkia, että mä taisin 3 kertaa käyttää tämä venttiilikopa irti tämän vuotamisen takia ennen kuin mä sain tilkittyä. Sitten täällä näkyy, täällä on tämmönen mysteerihomma, mistä mä vieläkään ihan tiedä, eli tämä on märkänä, tämä pultti edelleenkin. Niin kuin näette, niin se ei tule yläpuolelta eikä mistään, tämä märkyys tähän pulttiin. Tämä pitää selvittää, mistä tämä tulee. Mä ennen kuin täällä ei ole öljykanava eikä mitään lähelläkään, niin tämä on pikkusen niin oikeasti mysteeri, että mistä tämä öljy tulee tähän. Tämä pitää selvittää. Mut sitten se pahin vuotopaikka oli tämä öljynpallu täällä. Elikkä tämä, mihin tämä A-nippa on hitsattu tänne eteen. Tuolta näkyy, kun se on hitsattu. Niin näkyy jo tästä tiivisteen muodosta tuosta, että se on mennyt kuprulle tämä koppa tästä kohdalta. Ja tämä tiiviste ei pitänyt. Ja aina kun tämä on lämpimäksi, niin tämä alkoi täältä falskaamaan öljyä läpi. Ja sitten koska se on tässä kohdassa näin, niin aina kun ajoviema tuli, se sylyki kaikki öljyt tuonne pakoputken päälle. Ja sitten kun polki reilummin, tuo pakoputki alhaaltakin lämpiää ja hirviä savutus siitä, kun se kärrysi se öljy saa pakoputkessa. Niin tuo öljynpallun vuojon takia, niin tällä oikeasti voinut polkea, niin kun sillä radalla kävi, niin sen öljypaineongelman lisäksi, niin se savutti aivan järkyttävästi, että johtui tuosta noin, että sillä nyt voinut ajaa. Niin kuin näette, niin mä oon koittanut kemiallisella metallilla sun muuta korjata tätä näin, vaan ei se niinku pitänyt, että tämän takia mä nyt rupesin yleensä tätä moottoria purkamaan, koska tämä oli se kaikista kriittisin ongelma tässä näin. Tämä melkeinpä jotta tämä saa korjattua, tämä koppa pitää vaihtaa ja en mä jaksa tätä ruveta niin monta kertaa ja värkättä tuosta uuden ja laita pikkusen erilaisen palluun tähän. Mä en tiedä, että tämä hitsaaminen ei ole vissiin hyvä idea, pitää niin tehdä sinne läpivienti A-liite tai joku semmonen pistää tuohon uuteen, mutta tuo oli nyt se suuri ongelma, että kunhan tuo osaa ratkaistua, niin mä uskon, että tämä öljyvuoteen kanssa pystyy elämään. Tuo ei olisi niin pahaa, tuon kanssa pystyy olemaankin, mutta sekin pitää saada korjattua. Mutta siinä on se öljyvuotohomma. No, mä sitten tuo kanne irrotin. Siinähän kävi sillä, että tässä on tämä oli tämä minun vähän niin kuin varalohko, missä oli tämä taimiserit ja muuta hienoa pistettiin. Mä aina vähän niin epäilin, että toimiko nämä taimisertit yhtään ja nyt niin tämä otin kannen pois, niin tämä oli aivan löysällä ja täällä oli myös keskellä joku toinenkin pultti, mikä oli aivan löysä. Eli nämä taimisertit on noussut tätä lohkosta ylös, eli niin kuin mä vähän arvasin, ne ei oikeasti toiminut nämä taimisertit, aivan niin kuin paskaa. Eli tuo näkee aika selvästikin, että se on tämä on ylempänä mitä tämä, että se on joku millin noussut ylemmäksi tuo, että tämä oli aivan sormikirjavilla tämä yksi pultti. Sinänsä positiivista, että niin kuin näkyy tästä, niin kansipahvi ei päästänyt paineita pihalle, vaikka 2 kannenpulttia oli täysin löysällä, eli se kertoo kuinka hyvä tämä Athenan pahavi oikeasti. Mä kerkisin tällä ajaa mulla ainakin targetti oli 1,2 paarissa, tämä kulki kuin satana elukka tämä vehe sillä paineella, että kyllä siellä on painetta ollut tuolla kattilassa, ei silloin neitipaineella on menty koko ajan, mutta kumminkin se sen jo puolesta tämä lohko menee roskiin. No toinen sitten oli se kolinahomma, täällä on nämä laakerit sun muuta, näissä nyt näkyy, että ne on tosiaan käynyt se öljynpaine vissiin vähän alhaalla, mulla mä pistän logiin, vaikka se minun öljynpaineanturi pätki, mikä oli rikki, niin siellä oli silloin tällöin näkyy, että se oli jarrutuksessa käynyt tosi alhaalla se paine. Silloin, toki se nyt siellä on kohtia, missä ei ole mitään, koska se on se rikki se anturi, mutta kyllä siellä on käynyt niin se paine alhaalla. Mutta ei nämä on ihan tämmöisiä pintapuolisia skraiduja, että mä saan saatana kynnellä tehtyä samanlaisia tänne lisää, että nämä nyt ei olisi ajamista haitannut yhtään mitään ja menisi vielä eteenpäinkin. Ettekin päin on laakerit, että ei sen puolesta. Kiertokangen laakerit on samannäköiset, että mä et jaksa kaivaa, mutta se kolina ei johtu laakereista, vaan se kolina johtui siitä, kun tuo kutosen mäntä oli väliä. Nämä kaikkihan oli vähän niin kuin väliä, se dieselmäinen kolina kuului vähän niin kuin siitä, että se, missä mä käytän lohkon porauksessa, niin se meni liian väljäksi tämä lohko siitä, että vaikka satana miten päin tämä mitannut, niin mä saan aina yli 10, eli yli 10 sadasosaan saa välyksesti ihan sama miten mä mittaan tästä vehkeestä silloin uutena ennen kuin kasasin ja nytten.
ja vaikka mä pyysin 8 satkua, niin se 10 satkua on enemmän mitä mä haluan. Ja se 8kin on niinku jo vähän liikaa, niin se oli jo alun perin liian väliä tämä. Mut sitten nyt tuo tuntui, kun mä niitä mäntiä kääntelin tässä, niin tuo 6 mäntä tuntuu tosi väliältä siellä. Ja mä nyt mittailin. Mä voi olla vähän hankalaa hahmottaa. Tässä on tällä tissikalenterin pohjassa tämä silloin viimekertaiset mittailut. Mä tätä 10, mitähän mä sain silloin oikein kikkailemalla niin mitattua siihen. Tässä on niinku näin päin ristimitta ja pitkittäin mitta on. Ja sitten on niinku, oliko se tuo ylämitta, tuo alamitta, tuo on yläpäämitta. Itse asiassa tuolla mulla on merkattukin, että yläpäämitta ja tuo alapäämitta tuolla. Niin. Tästä kun katsotaan, niin mä nyt mittasin, tässä on joku tämmönen 4 satkun systemaattinen virhe. Se voi olla, että täällä on eri lämpötila, tai mä mittasin eri, mutta kumminkin kun vertaa näitä mittauksia, niin näissä on sellainen 4 satkun virhe näihin vanhoihin verrattuna. Se ei ole sitä, että se on kulunut, koska mä mittasin tuolta alhaalta, mihin ei männärenkaat osu, niin se on tismalleen sama sielläkin edelleen. Tämähän ei ole siis tuolla varsinkin tämä reuna. Niin kuin näkyy. Siihen ei osu mäntä eikä männänrengas. Se on periaatteessa täysin kulumatonta, niin mä sain silti siinä sen 4 satkun virheen tällä kertaa. Se on nyt joku, täällä on varmaan niin pirun kylmä tai jotakin, niin se heittää sen verran. Niin unohdetaan se, katsotaan näitä vertailumittoja, eli nämä käytössä otetaan se 4 satkua virhettä, niin nämä on käytännössä samoja, eli tämä on nyt tämä ristimitta ylhäältä, eli se, mikä se niinku just pahiten kuluu aina, niin se on käytännössä kulumaton. Siellä ei ole havaittuissa mitään kulumista. Mutta sitten tämä 6, mikä tämä silloin, jos muistatte, koneistuksessa tämä lohko paskottiin ja tämä putkitettiin uusiksi, tämä 6. Ja mä vähän, en tiedä kuinka hyvä se herra siellä on putkittamaan näitä, mutta se, että jostain kumman syystä tämä 6 on mennyt 10 väliäksi tässä 4000 kilometrin aikana. Eli alhaalta tuosta kulumattomalta osalta se on ok, ylhäältä se on 10 mennyt väliäksi. Eli siis näin päin on levennyt 10 tämä pytty. Ja siellä, saanko mä tähän kameraloon? Siellä ei minusta oikeastaan näy semmoista, jos vertaa tuota 5 ja 6, no on siinä vähän sen tuommoista. Hei! No nyt! Mä en muuten hoksannut tätä aikaisemmin. Jumalauta. No on katse 10 soi kielä. Se on saatana halennut tuo putkitus. Okei, elikkä älkää viekö ST Hekkilälle putkitettavaksi näitä lohkoja. Tämmönen on lopputulos siitä. Joo, eipä tarvi miettiä. Elikkä nyt se öljyvuotokin johtuu varmasti tästä näin. Niin mä vähän veikkaisin, koska tämä on justiinsa täällä tämä ongelma. Joo. Se jostain tästä se öljy tulee, koska se on tuosta halki. Joo. No niin, se öljyvuoto-hommakin selvisi siitä. Tai melkein väittäisi, että tuosta se johtuu. Joo, eli se on, mutta siis muutenhan tämä. Ja sitten jos, no se on siitä, eli tuosta se kolina johtuu, että se vaan tosiaan paheni ja paheni. Se oli melko huono jo lopuksi se kolina tässä, että siksi mä ajoin tämän talliin. Niin tuosta se johtuu. Erikoista, miten hyvin tämä kyllä silti pelasi tämä vehe, mutta joo. No, sitten vielä se, mitä on tosi paljon kysytty, että miten nämä Amppi 44 männät selvisi tästä. Ja tässä on nyt esimerkiksi tämä 6 mäntä, onko? Eikö tuo 1 mäntä? Täällä on 6 mäntä. Niin. Tuossa on nuo pinnotteet, okei siis näkkehän on ollut käytössä, mutta ei, tämä on niinku, joo, tähänkin muuten öljyä tullut. Muut männät on puhtaat, niin tähän 6 on öljyä tullut, mutta siis tämä mäntä itsessään tämä on aivan niinku uuden veroinen. Eli tällä on nyt ajettu viinalla 12, melkein 12 puristuksella 1,2 kiloa ahtoja, ei oikein edes penkissä vielä sääjetty. Niin siinä ei ole nakutusjälkiä, siinä ei ole mitään, siinä ei näe kulumista ja männän tapitkin tuntuu, nämä ei takertele ollenkaan, tää on niinku tosi nätisti ja mä kävin nämä kaikki läpi tarkkaan tällä kokeilemalla. Mä en näe minkään näköistä
virhettä tai ongelmaa. Vaikka on nämä minun itse syventävät venttiilikolot, niin silti ne ei ole niin tuosta antanut periksi ja nämä männärenkaat liikkuu supernätisti täällä. Eli näissä Amppi 4 männissä Max Speed-rosseissa näissä ei tällä ajolla näy minkäännäköistä ongelmaa. Ne on kaikki ihan täydessä kunnossa. Okei, täällä on sitten asentajan vika taasteen vitosesta. Mä manasin jo silloin, että kuinka huono se on se saatana ihme asennustyökalu, millä mä oon asennellut, niin tuosta kakkosrenkaasta puuttuu palanen tuolla noin. Mutta tässä ei näe mitään vauriota missään, eikä näe pytyssä mitään vauriota missään, niin mä oon 99,9% varma, että tuo palanen lohkesi silloin, kun mä asennin tämän, koska jotenkin oli jo niin rikki se meidän asennustyökalu, se tuntui minusta tosi huonolta pisteen, että paikalleen sillä, niin tuo huomaamatta silloin varmasti tuo palanen lähtenyt pois. Ja tuolla pytyssäkään ei näe mitään vauriota, niin mä en usko, että tuo on tullut ajoissa tuo männänrenkaan lohkeminen. Se on 99% varmasti silloin, kun mä oon asentanut nämä. Mutta semmoista. Muutenkaan tässä ei ollut oikeastaan ihmeempiä, eli summa summarum, älä hitsaa öljyn paluuta etukoppaa, se vääntää se mutkalle vuotaa öljyä. Ja tuo ST Heikkilän koneistuksen että tuo lohko on aivan paskana ja se ottaa roskikseen. Ja mä kaivan sen mun vanhan lohkon ja porautaan sen noille uusille männille ja lyön tämän vehkeen kassaan uudella etukopalla ja jatketaan sillä eteenpäin. En varmaan siitä taas kovin tarkkaa videota tee, koska kaikki on täysin toistoa vanhasta. Jos te haluatte tämän tulevan kasaksen nähdä, niin kattokaa se edellinen kasaus, koska mikään ei tule todennäköisesti muuttumaan siitä. Niin pistän taas tuonne ylös sen linkin. Mutta selvä, semmoista tällä kertaa.